Jag fick ju chansen att producera negativ till Warner Finland och de kom ju ända hela vägen till Hollywood för att göra den filmen, så att det var en perfekt öppning på min praktik. On tämä vanha sanonta, että ensivaikutelma on niinku vahvin vaikutelma, niin mulla oli Jimistä heti semmoinen intuitio, että on kanssa synkkas jotenkin tosi hyvin. Me oltiin kuitenkin työskennelty niin kuin suomalaisten huipputuottajien kanssa. Mikko Karmila, TT Oksala, Hiilesmaa, Antti Suomalainen aikaisemmilla levyillä. Se liikaa? Ei. Eikä? Ei. Onko se vähän? Ei, se on hyvä. Ja jotenkin oltiin koluttu se Suomi jo läpi ja tommoinen raskaamman rockmusiikin esittäminen, mitä mekin nyt ns. Raskaamman edustetaan, niin haluttiin sitten kokeilla, oli korkea aika kokeilla jotain uutta. Enemmän semmonen Ghost Voice, jos tehdään se. Joo, tehdään semmonen. Koeta. Joo, toi tulee toimii. Hyvä idea. Älä mä tuplaan sen liikaa. Ja se luotto oli sit kova, kun se syntyi. Kun bändi lensi tänne, niin se oli semmoinen instant connection. Et se oli tosi makeeta ja tää oli ehdottomasti hienoin levytys mulle henkilökohtaisesti ja mä uskon, että kaikki ehkä tällekin myöskin. Oi. Hello. Hello. Hey, do we have any end of the lines here? Hello. Hey, what's up, man? Hey. Jag ville ju på något sätt snäppa upp kvaliteten på deras band. Att soundmässigt var en utmaning, men också arrangemangsmässigt och låtmässigt, att vi skulle få helt enkelt ett bättre material. Kuulostaa niin halvalta. Niin kuulostaa. Ihan vittu paskalta. Paremmin juonut, mutta tää on paska. Vittu halpaa kamaa. Hei Simi, ei oo! Kun pistät noin Tää on niin wannabe rock'n'roll Hollywood, että joo tottakaan. Mut vittu, mä osaan sulle. Jimillä oli enemmänkin, että me uskallettiin luottaa ja annettiin sen tulla mukaan jopa niin kuin pyhälle alueelle, mikä on biisin kirjoitusalue. Ja se on ollut uusi juttu ja se on ollut hieno juttu myös. Että... Kyllä tässä kun aika kuluu, kun aloitti levytyksen, niin toi tuntui niin kuin vahvimmalta biisillä. Mulla on semmonen fiilis, toi on hyvä rockibiisi. On vai? Oh. En mä vittu tiedä. Nu har det funnits de gånger där jag nästan cyklar gråtande hem från studion för att han har sagt att det här räcker inte. Du måste ha bättre låtar, du måste ha bättre utfunderat det här och du sjunger inte tillräckligt bra. Och då är man liksom, ja, man är kanske inte så glad då först när man hör det, men samtidigt så har det varit hans uppgift också att pusha mig till den här yttersta. Se kuulostaa vähän sieltä, että te niinku jokaatte koko levy veksi. Mikä se on suomeksi? Joo, mä tiedän. Joking away the whole album. Se on rautainen ammattilainen. Mä oon oppinut itse paljon sitä, että meillä on sama musiikkimaku myös. Että niin kuin me ollaan aina bändinä haluttu tehdä mahdollisimman isoa ja stadionia ja myöskin semmoista niin kuin areenoita syleileviä kertosäkeitä. Ja hän, jos joku ymmärtää niiden päälle. En av de stora utmaningarna var att få Jonne att sjunga bättre helt enkelt. Hans song range, hans register, han kan ju sjunga väldigt högt, men han har... Would you like a t-shirt? No. You're okay. Är det free? Jag tycker att vi lyckades ganska bra. Att Jonnes röst verkligen flyger på den här skivan som vi gjorde. Den är inte så här instängd och osäker och uttryckslös som den har varit tidigare, utan den har en sparkle i sig och en spänning som jag är väldigt nöjd med. Hyvä meininki, ollut pitkä päivä. Ollaan
kuvattu ja tästä tulee ihan mahtava video. California meininki. Levytyksen aikana Jimistä tuli niin myöskin NS-kollega, tärkeä yhteistyökumppani, mutta myöskin ystävyyssuhde vahvistui. Et mä koen, että nykyään ollaan Jimin kanssa erittäin läheisiä ja hyviä ystäviä. Sympaattinen, rauhallinen, tarvittaessa tiukka. Ja toi kuulostaa niin, mulle ei riitä superlatiivit, kun ajattelee, että voiko yhdestä ihmisestä, harvoin voi sanoa noin, että on niin monta. Se on jotenkin semmoinen, se on mies paikallaan.